Tervetuloa ryhmäkuun showhun, hyvät katsojat. Meillä on tänään haastattelussa mielenkiintoisia vieraita. He ovat menestyneitä filosofeja. Joista on jo aika jättänyt, mutta tänään me tuomme heidät takaisin aikakoneen avulla. Toivottakaa tervetulleeksi ensimmäinen vieraamme, Bell Hooks. Kiitos. On kunnia päästä mukaan tänne ryhmäkuushowhun. Ja sitten Hannah Arendt. Kiitti kutsusta. Olen aina halunnut mukaan tähän ohjelmaan. No niin, arvon vieraat. Tähän alkuun te voisitte kertoa hieman itsestänne ja taustoistanne. Olkaa hyvät. Juu, hei vaan kaikille. Olen siis Hannah Arendt, saksalaisjuutalainen poliittinen ajattelija ja kirjailija, jota jotkut sanoo filosofiksi. Sanoisin, että minut tunnetaan erityisesti totalitarismin ja autoritaarismin tutkimuksesta. Olen kirjoittanut urani aikana 13 kirjaa, joista tunnetuimpia taitaa olla The Origins of Totalitarianism ja Eichmann in Jerusalem. Kyllä, kyllä. Teidän vaikutuksen on ollut hyvinkin tehoava. Kuolemastanne on nyt jo 49 vuotta ja edelleen ovat ajatuksenne merkittäviä poliittisessa filosofiassa. Okei, no sitten Hooks, entä te? Joo, olen Bell Hooks, yhdysvaltalainen feministi, kirjailija ja aktivisti. Minut tunnetaan erityisesti sukupuolen, rodun ja luokan välisen tasa-arvon puolesta puhujana. Olen kirjoittanut 40 kirjaa, jotka käsittelee yhteiskunnallisia aiheita, kuten kulttuuria, kasvatusta ja justiinsa feminismiä. Olen kuullut, että isoäitisi oli sinulle jonkinlainen roolihahmo. Oliko hänen vaikutustaan, että sinusta tuli yhtä aktiivinen vaikuttaja kuin mitä olit? Isoäitini oli hyvin terävä mielipiteiltään ja hän vaikutti nuorena minun ajatteluuni. Hän oli roolihahmo minulle, mutta yhteiskunnalliseksi vaikuttajaksi ryhdyin ennemmin omien kokemuksieni pohjalta. Kyllä, kyllä. Arendt, olet tehnyt merkittävän uran poliittisena filosofina. Ja haluaisimme nyt tietää, miten päädyit valitsemaan filosofiaa? Anteeksi, en halua lähteä pätemään, mutta en kutsuisi itseäni filosofiksi, vaan näen itseni enemmänkin poliittisena ajattelijana. Eikö politiikka ja filosofia kulje käsi kädessä? Ei. Politiikka ja filosofia ei tulisi sekoittaa keskenään, sillä politiikan perustana on ihmisten välinen maailma ja moninaisuus, kun tässä filosofiassa vetäydytään tästä maailmasta. Ymmärrän. Mutta palatakseni kysymykseen, mä halusin yksinkertaisesti ymmärtää valtaa, pahuutta ja auktoriteettia, ja sitten mä päädyin tutkimaan keskeisesti merkittäviä poliittisia kysymyksiä ja totalitarismia, sillä minusta politiikka kuvastaa ihmisluontoa puhtaimmillaan. Kuuluitko urasi varrella johonkin koulukuntaan? En kuulunut mihinkään koulukuntaan, enkä myöskään suostunut ottamaan osaa poliittisiin ryhmittymiin, sillä nämä asiat eivät olleet valaisevia aikani poliittisten kysymysten kannalta, ja minulle oli tärkeää pyrkiä itsenäiseen ajatteluun. Kirjoitit monia teoksia. Mikä koki kovinta kritiikkiä? Se olisi tämä mun aikaisemmin mainitsema kirja Eichmann in Jerusalem. Se pohjautuu Natsi-Saksassa toimineen everstiluutnantti Eichmannin oikeudenkäyntiin Jerusalemissa. Se kertoo, kuinka pahuus oli Natsi-Saksassa arkipäiväistynyt virkamiespäätöksiksi, eli kuinka kaikki natsit ei välttämättä ollut aivan läpeensä pahoja, mutta he elivät pahuuden aikakauden läpi toimien byrokratian käskyjen mukaan. Mutta käskyjen noudattaminen ei toki tarkoita, etteikö teot olisi tuomittavia ja pahoja. Se kirja aiheutti suurta kohua, koska siihen aikaan se sotti muiden ajatusmallia vastaan. Käytännössä ihminen, joka suorittaa käskyjä sokeasti, kieltäytyy olemasta henkilö. Yes. Bell Hooks, sanoit, että olet julkaissut 40 kirjaa. Vau, se on aika määrä. Mitkä ovat teidän suosituimpia kirjojanne?
Minun suosituimpiin kirjoihin kuuluu All About Love, New Visions, The Will to Change, Men, Masculinity and Love, Feminism is for Everybody, Passionate Politics, Ain't I a Woman, Black Woman and Feminism. Joo, kerro meille vähän tästä sun menestyskirjasta All About Love. Naiset uskovat aivan liian usein, että epäystävällisyyden tai julmuuden anteeksi antaminen ja unohtaminen on rakkauden merkki. Terve vastaus julmuuteen on kuitenkin tilanteesta poistuminen. Henkilökohtaiset asenteemme rakkaudesta ovat sidoksissa kulttuureihimme, politiikkaan ja kansakuntamme kertoo meille, mikä on tärkeää. Kulttuurissamme annetaan viestiä, että rakkaus on tärkeää naisille. Rakkaus on kuitenkin tärkeää myös miehille. Opetamme kuitenkin miehille, että rakkaus ei ole maskuliinista. Tästä kirjoitin enemmän kirjassani The Will to Change, Men, Masculinity and Love. Mikä tekee kirjoistasi niin nerokkaita ja menestyksekkäitä? Tuon yhteen näkökulmia, joita ei usein tuoda yhteen kansakunnassamme. Tuon yhteen ajattelua rasismista, seksismistä ja yhteiskuntaluokista kirjoittaessani rakkaudesta esimerkiksi. Tämä tekee kirjoituksistani kiinnostavia. Rakastavainen yhteisö ei muodostu erojen hävittämisestä. Se muodostuu niiden vahvistamisesta. Vain silloin, kun jokainen meistä omaksuu identiteetimme ja kulttuuriperintömme, jotka vaikuttavat siihen, keitä olemme ja kuinka elämme maailmassa. Toimit opettajana aika pitkään. Vaikuttaa, että sulla oli paljon hyviä oppeja jaettavana. Opettajana rohkaisen oppilaitani jatkuvasti tunnistamaan eron kriittisen kommentin välillä jostakin, joka voi valaistaa sinua ja auttaa sinua näkemään sen uudella tavalla, ja jostakin, joka on loukkausta. Luulen, että osa vaarana sananvapaudelle on ihmisten syvä kaipaus välttää konflikteja. Tämä johtaa siihen, että elämme kansakunnassa, jossa valehdellaan yhä enemmän. No niin, nyt me tiedämme teistä molemmista jo aika paljon. Te käsittelette hyvin samanlaisia aiheita. Kertokaa vielä yhteenvedoksi katselijoille, mitkä asiat teitä yhdistää vaikuttajina. Me molemmat keskustellaan naisen asemasta yhteiskunnassa. Kritisoimme konfliktin välttelyä keskusteluissa ja teoriamme käsittelevät imperialismin ja rasismin seurauksia ja vaikutuksia. Ja me molemmat korostetaan koulutuksen tärkeyttä ja yksilön vastuuta. Ja käsittelemme teoksissamme tasa-arvoa. Mistä asioista ajattelette sitten eri tavalla tai olette eri mieltä? Monet teoriani keskittyvät Euroopan historiaan ja eurooppalaisiin aatteisiin. Kun taas minun teoriani keskittyvät Yhdysvaltojen historiaan ja yhteiskuntaan. Puhuessani tasa-arvosta nostan esille ihmisten samanlaisuuden eroista huolimatta. Mielestäni tasa-arvon avain on siinä, että tunnustamme erilaisuutemme, ja yksi suurimmista puheenaiheistani onkin intersektionaalisuus. Puhun myös paljon siitä, miten yhteiskunta ja valtio vaikuttavat yksilöön. Minä sen sijaan korostan, kuinka yksilö vaikuttaa valtioon. No niin, jes. Kiitos haastattelusta, arvon filosofit. Ja kiitos teille, hyvät katsojat. Olette olleet aivan mahtavia. Tämä oli Ryhmä 6 Shown viimeinen jakso. Rahoitus ei riitä jatkatuotantoon. Se on hei hei. Hei hei.